Me Paapilla mietittiin, että myymälän kuistiin tarvitaan jotain kivaa. Meillä on tosi paljon tupsuja ja siitä se idea sitten lähti. Mä halusin rakentaa tupsuseinän. Joo, ehkä hullu idea, mutta oli pakko kokeilla. Pohjaksi seinälle mä käksin käyttää tällaista mattojen alle tarkoitettua verkkoa, jossa on noin sentin kokoiset ruudut. Mä solmin tupsun joka 5. kulmaan, että sain seinästä kivan tuuhean. Ja jotta homma kävisi nopeasti, niin merkkasin kohdat valmiiksi verkkoon tussilla. Pujottelin tupsut verkon alle ja koukkasin virkkuukoukulla solmimisnarut merkityn kohdan molemmin puolin. Ja sit muutamat solmut, että pysyy varmana kiinni. Saattoi ehkä liioitella solmujen kanssa. Seinästä tuli aika iso ja tähän meni yli 1000 tupsua. Sai siis solmia ja solmia ja solmia ja solmia. Lopullisesta pinnasta tuli aika ihanan tuntusta. Mä tein seinään 3 60 x 120 senttistä palaa ja kiinnitin ne harsimalla toisiinsa ja taustakankaaseen, että homma pysyy jotenkin kasassa. Yläpäässä tässä on puurimaa, joka on kiinnitetty seinään. Ja haluatteko nähdä? Täältä se näyttää. Tadaa! Mitä ootte mieltä? Kannattiko lähteä solmimaan 1000 tupsua?